Jos tuntuu, että sun työpaikan ilmapiirissä on jotain pielessä, mutta kukaan ei oikein puhu siitä, mutta sulla on vahva fiilis, että kaikki ei ole ihan kohdallaan, niin mä veikkaan, että sä oot oikeassa. Huono työilmapiiri yleensä syntyy pikkuhiljaa, ja sitä voi olla vaikea erottaa työkavereiden yksittäisistä huonoista päivistä tai omista huonoista päivistä. Mutta jos sulla on ollut pitkän aikaa semmoinen fiilis, että jotain siellä työyhteisössä on semmoista, mikä tuottaa sulle huonoa oloa. Käydään 5 merkkiä läpi, mistä sä huomaat, että kyse on huonosta työilmapiiristä. Ja erotellaan se, että mikä on huonoa työilmapiiriä ja missä vaiheessa se menee jo työpaikkakiusaamisen ja henkisen väkivallan puolelle. Eli tervetuloa työelämän videomaailmaan. Mä oon Karoliina, mä oon työnohjaaja ja terapeutti ja mä keskustelen työntekijöiden kanssa heidän työssään esiin nousevista haastavista tilanteista ja heidän palautumisesta ja jaksamisesta. Mutta sukelletaan tähän aiheeseen saman tien. Huono työilmapiiri ei ole sama kuin se, että kaikki on väsyneitä ja on hirveä kiire, vaan huono työilmapiiri syntyy siitä, kun se turvallisuuden tunne alkaa häviämään siellä työyhteisössä. Ja semmoinen luottamus alkaa rakoilemaan. Ja silloin työntekijät alkaa varomaan omia sanomisiaan ja omia tekemisiään. Eli siellä alkaa olla vähän semmoinen varovainen ilmapiiri. Eli jos sen sun työpaikan tunnetila on vähän semmoinen jännittynyt ja epävarma tai kylmä, niin se voi olla merkki siitä, että siellä saattaa olla tämmöisen huonon työilmapiirin merkkejä. Mutta käydään ne 5 merkkiä läpi, niin sä pystyt tunnistamaan sen paremmin. Eli pienet asiat saattaa muuttua isoiksi jännitteiksi. Eli silloin kun se ilmapiiri on huono, niin sellaiset pienet väärinymmärrykset saattaa paisuttaa sitä tilannetta ihan toisiin sfääreihin. Eli voi olla, että siellä taustalla on ollut jo semmoisia asioita, mitkä on turhauttanut siellä työyhteisössä. Se ei tarvitse kuin semmoisen pienen kipinän, niin saattaa räjäyttää vaikka sen tilanteen jotenkin ihan uusiin ulottuvuuksiin. Ja silloin siitä yhteistyöstä saattaa tulla semmoista hyvin varovaista tai ylidiplomaattista tai välttelevää, koska halutaan välttää tämmöisiä suuria räjähdysmäisiä asioita siellä työyhteisössä. Eli tuntuu, että pitää koko ajan vähän olla varovainen siellä työyhteisössä. Ja tämä aiheuttaa sitten taas sen, että semmoinen avoin keskustelu vähenee. Koska semmoinen huono ilmapiiri heikentää sitä halukkuutta siihen, että haluaa kertoa omista ajatuksistaan tai ideoistaan tai huolistaan siellä työyhteisössä. Ja tämä taas puolestaan aiheuttaa herkästi sen, että syntyy tämmöisiä erilaisia kuppikuntia. Eli jos siinä työpaikalla ei ole semmoista turvallista ilmapiiriä, niin ihmiset hakeutuu semmoisiin pienempiin ryhmiin. Ne yrittää löytää sieltä työyhteisöstä semmoiset ihmiset, joihin he itse luottaa. Niin sitten syntyy helposti tämmöisiä kuppikuntia, koska he on löytänyt toisensa, he luottaa toisiinsa ja uskaltaa toisille sanoa, että mitkä asiat heitä vaikka kuormittaa tai keskenään läpikäy jotain ideoita. Koska se yleinen työilmapiiri ei ole semmoinen, missä heillä on turvallinen olo kertoa näistä asioista. Ja tämä taas aiheuttaa sen, että alkaa syntyä yhä enemmän ja enemmän semmoista eriytymistä kaikkiin muihin siellä työyhteisössä ja semmoinen avoimuus rikkoutuu entisestään. Eli tämä kaikki johtaa siihen, että me aletaan vaistomaisesti suojelemaan itteemme. Ja se saattaa näkyä myöskin sillä tavalla, miten me ajatellaan ja tunnetaan tietyistä asioista, mutta se saattaa alkaa näkyä myöskin meidän kehossa. Eli meidän hartiat saattaa alkaa olla tosi jännittyneitä tai kipeytyneitä, tai me viedään niitä työelämän asioita, työpäivän aikana tapahtuneita asioita sinne kotiin eri tavalla, että ne pysyy ehkä enemmän mielen päällä. Tai aamulla voi olla jo semmoinen olo, että ei oikein haluaisi mennä sinne töihin, koska siellä on jotenkin niin raskas olla. Eli se koko tilanne eri tavoin pysyy meidän mielen päällä ja meidän kehossa. Ja meidän keho reagoi tämmöiseen ilmapiiriin, koska meidän aivot yrittää pitää meidän koko ajan turvassa. Vaikka me yritetään järjellä ehkä ajatella, että no ei tässä ole mitään hätää ja tämä nyt vaan on tämmöistä. Mutta meidän aivojen tehtävä on aina pitää meidät turvassa. Se skannaa tämmöisiä asioita meidän ympäristöstä, että mikä on uhka ja mikä ei ole uhka. Ja voi myös olla, että siellä sun työpaikalla on vain yksi henkilö, joka käyttäytyy huonosti, tai siellä on muutama henkilö, joka jotenkin määrittää sitä työpaikan tunneilmapiiriä. Ja tämä on usein sellainen henkilö, että useammat siellä työyhteisössä kokee tämän henkilön käytöksen jotenkin hankalana. Mutta siihen voi olla vaikea puuttua, ja sitten sen takia se tilanne vaan jatkuu, eikä sitä saada selvitettyä.
Käydään läpi 3 asiaa, mikä sinua voi auttaa saman tien tämmöisissä tilanteissa. Ensimmäisenä dokumentoi se, mitä sä huomaat. Kirjaa niitä asioita ylös, laita vähän päivämääriä ylös, että mitä siellä sun työpaikalla oikeasti tapahtuu. Ja sen jälkeen pyri löytää semmoinen henkilö, kenen kanssa sä pystyt luottamuksellisesti kertomaan näistä asioista. Kertomaan niistä sun omista huomioista ja miten ne vaikuttaa siihen sun olemiseen ja tekemiseen siellä työpaikalla. Ja 3. on hyvä muistaa, että työnantajalla on lakisääteinen velvollisuus puuttua epäkohtiin. Eli työnantajalla on velvollisuus huolehtia työntekijöiden hyvinvoinnista. Samalla tavalla kuin työntekijän velvollisuus on huolehtia omasta hyvinvoinnistaan. Mutta silloin kun työnantaja saa tietoonsa jonkun epäkohdan, mikä vaikuttaa työntekijän hyvinvointiin, niin hänellä on velvollisuus puuttua siihen. No milloin se huono ilmapiiri muuttaa muotonsa? Se ei ole enää huonoa ilmapiiriä, vaan se on työpaikkakiusaamista ja henkistä väkivaltaa. Eli raja ylittyy siinä vaiheessa, kun se käytös alkaa olla toistuvaa ja kohdistuu tiettyyn henkilöön tai tiettyihin henkilöihin. Eli se ei useinkaan ole välttämättä semmoista näkyvää aggressioa, vaan se voi olla sarkastisia heittoja jonkun vitsin varjolla tai tiedon panttaamista tai selän takana puhumista. Eli työpaikkakiusaaminen on toistuvaa, se on pitkäaikaista, se on kielteistä kohtelua, se on loukkaamista, mitätöintiä tai sosiaalista eristämistä. Mutta käydään näitä tarkemmin tällä videolla läpi, niin nähdään siellä. Hyvä. Ensi kertaan.